Isäni on siis työskennellyt kymmeniä vuosia julkisessa terveydenhuollossa ja kertoo muuten kammottavia tarinoita julkisen terveydenhuollon tilasta. Hän raivosi mulle kerran, että lisäravinteilla tehdään miljardibisnestä vailla riittävää näyttöä. Tätähän tää on. 90-luvulla telkkaria katsoneet saattaa muistaa semmoisen sarjan kuin Salaiset kansiot eli X-Files. Siinä ufoihin uskova FBI-agentti Fox Mulderin toimiston seinällä oli tämä juliste I want to believe, minä haluan uskoa. Ja tällä tavalla myydään ja markkinoidaan lisäravinteita. Osta tämä, niin voit paremmin. Sitä käyttää myös tämä urheilija. Ja kuluttaja menee kauppaan ja toteaa, että minä haluan uskoa, että tästä vitamiinista on mulle jotain hyötyä. Ja kauppa käy. 500 miljoonaa kuluttajaa syö omega-3, miljardi kuluttajaa syö vitamiineja. Siitäkin huolimatta, että Cochrane-niminen, ehkäpä maailman vaikutusvaltaisin ja arvostetuin tutkijayhteisö, joka käsittelee siis valtavia määriä tutkimusdataa ja yrittää tuottaa terveydenhuollolle päätöksenteon tueksi tietoa, että mitä niin kuin pitäisi tehdä. Cochrane on todennut, että kalaöljyt ei ole näyttöä siitä, että ne ehkäisi mitään sairauksia. Ja sama koskee multivitamiineja. Ja tässä kohtaa Zinzino hyppää kehiin mukaan. Me tullaan häiriköimään markkinaa yksinkertaisella kysymyksellä, haluaisitko tehdä testin ja selvittää tuloksesi? Koska meidän idea on tiede ennen markkinointia. Me ei mennä mielikuvamarkkinointiin, vaan me lähdetään testaamaan, että mikä ihmisen tilanne on ja mitä hän oikeasti tarvitsee. Ja meillä on maailman suurin testipankki semmoisesta asiasta kuin, että minkälaisia rasvoja maailman ihmiset on syönyt. 1,5 miljoonaa testiä on tehty, tämä lukema päivittyy joka päivä. Ja lukemat on huolestuttavia. 97% maapallon ihmisistä, heidän rasvahappotasapainonsa, joka liittyy muun muassa kaikkien soluaineen vaihduntaan, on huonolla tai vielä huonommalla tolalla. Ja niin kuin äsken Cochrane totesi, kalaöljyt ei toimi. Tarvitaan jotain, mikä toimii. Ja me kutsumme sitä nimellä balance oil. Tästä tuotteesta puhutaan tänään tarkemmin. Myöhemmin en mene yksityiskohtiin, mutta fakta on vaan se, että kun sä käyt käyttänyt 4 kuukautta, tehdään kontrollitesti ja tsekkaa, että mitä on tapahtunut elimistössä, niin sä saat vihreät lukemat, joihin pääsee 3% maailman väestöstä. Tiede ennen markkinointia. Ja koska kuluttajan arki on kiireistä, tarvitaan tämmöisiä yksinkertaisia, toimivia, turvallisia ratkaisuja järkevällä hinnalla, joilla ihminen pystyy tasapainottamaan sitä ruokavaliotaan vähemmän toksiseksi. Siinä on muutamia työkaluja mainittuna. Balance Oil, yksi tuotteesta laittaa suoliston kuntoon. Etualalla oleva tuote nimeltään Extend, jota mä piti haukkua monivitamiinissa, koska niin kuin todettua, monivitamiinit ei toimi. Tätä kokonaisuutta kutsutaan nimellä Health Protocol, terveysprotokolla, ja meidän johtava tutkija on sanonut, että jos 60% populaatiossa ottaisi nämä käyttöön päivittäin, niin valtio säästäisi 10-15% bruttokansantuotteesta, koska ihmiset sairastelisi niin paljon vähemmän. Suomen kohdalla 30-40 miljardia. Periaatteessa me ei tarvitsisi mitään muuta kuin nämä 3 tuotetta, mutta kun me ollaan niin kunnianhimoisia, että kun yhtiö kasvaa kannattavasti ilman velkaa, niin mehän ollaan huomattu, että maailmalla on paljon muitakin hyviä yhtiöitä, joita meidän kannattaa ostaa pois kuleksimasta. Esimerkkinä nyt Xellis-niminen yhtiö, joka otettiin siipiemme suojaa hetki sitten. Useita yritysosioita on tapahtunut tänä vuonna ja tapahtuu koko ajan lisää. Ja sitten hetki sitten yhtiö ilmoitti, että Serbian markkina avautuu. Tarkoittaa sitä, että firma on hoitanut kuntoon kaikki viranomaisasiat, luvat, hyväksynnät, logistiikan, paikallisen asiakaspalvelun ynnä muuta. Kaikki meidän puolesta. Mä en ole käyttänyt yhtään euroa enkä yhtään minuuttia Serbian markkinan avaamiseen, vaan Göteborgissa on palkattu henkilökunta sitä varten. Vertailun vuoksi. Startup-maailmassa me myytiin kuluttajaelektroniikkaa, haluttiin saada Englannin markkina auki. No mitä mä yritin tehdä? Etsiä jostain englantilaisten jakelijoiden puhelinnumeroita ja yrittää kylmäsoitella heille. Vaihtoehto olisi ollut meidän nollabudjetilla ottaa yhdessä konsultteihin, jotka hirvittävillä korvauksilla järjestävät meille tapaamisia ilman mitään tulosvastuuta. Se on aika vaikeeta ja se on vasta alkua. Tämä mitä meillä on, niin tämä on luksusta, mitä normaalilla yrittäjällä ei ole. Meillä on muutamia epäreiluja kilpailuasetelmia
asetelma. Meillä on muutama epäreilu kilpailukeino. Yksi on tämä meidän testipohjaisuus, tiede ennen markkinointia. Toinen on tämä meidän tuotteiden laatu. Kolmas on jakelutapa. Millä ihmeellä se kuluttaja tuolta vitamiinihyllystä löytäisi noiden kaikkien purkkien seasta sen tuotteen, vaikka niin kuin balansointi, joka oikeasti toimii? No ei millään tietenkään. Sen takia meidän tuotteita ei löydy mistään Prismasta eikä ruohonjuuresta. Me ei olla siellä sen muiden seassa, vaan me ollaan otettu henkilökohtainen suosittelu ja suoramyynti meidän strategiaksi. 88% isojen kuluttajatutkimusten mukaan kuluttajista luottaa kaikista eniten henkilökohtaiseen suositteluun. Ja se on tutkitusti 5 kertaa tehokkaampi kuin maksettu mainonta. Tämä on yksi syy, miksi tämä yhtiö on näin kannattava. Ja kun mietitään sitä tekoälyä, yhden arvion mukaan seuraavan parin vuoden aikana esimerkiksi sosiaalisessa mediassa ja muualla medioissa oleva markkinointisisällön määrä tekoälyn myötä 10 000 kertaistuu. Niin mitä veikkaatte? Nouseeko entistä suurempaan arvoon se, että sä kuulet kaverilta jostakin asiasta, ihmiseltä, jonka sä tiedät olevan oikea ihminen? Uskon, että strategia on vähintäänkin oikeaan suuntaan menossa. No kun ryhtyy Zinzinon partneriksi, niin on 2 tapaa ansaita rahaa. Asiakashankinta, ja voi tehdä pelkkää sitä, jos haluaa sitä kautta saada itselleen bufferia, talouteen, lisätuloja, auttaa perhettä voimaan paremmin ja lähipiiriä. Tai voi opettaa sen asiakashankinnan niin monelle ihmiselle kuin haluaa, eli tiimirakennus. Suomeksi sanottuna skaalaus. Ja mä oon tässä sitä varten, että tämän homman voi skaalata. Me voidaan alussa kun omat kädet heiluu, rupeaa tulemaan tuloksia, mutta kun tämä homma opetetaan tämmöinen yksinkertainen konsepti ilman mitään rajoja, ilman maantieteellisiä rajoja eteenpäin, niin me voidaan viedä sitä niin pitkälle kuin halutaan. Ja tämä liittyy tämmöiseen kuvioon kuin talouden nelikenttä, eli kassavirtakvadrantti, joka on kehittynyt amerikkalainen kiinteistösijoittaja Robert Kiyosaki. On 4 tapaa ansaita rahaa. Employee, olla töissä jossain, self-employed eli pienyrittäjä, ja sitten business owner on joku, jolla on systeemi, joka tuottaa rahaa silloin, kun hän itse ei ole paikalla. Ja investor, sijoittaja, tekee rahalla lisää rahaa. Business owneriin liittyen maailman menestyneen sijoittaja Warren Buffett on sanonut, että jos et sä keksi keinoa tienata silloin, kun sä oot nukkumassa, niin sä oot työn orja lopun ikäsi. Ja Suomi AB:n taloutta ajatellen, niin mä en luottaisi ihan liikaa siihen, että saadaan semmoisia eläkkeitä, kun tähän asti ollaan saatu. Tästä kuviosta tekee mielenkiintoisen se, että vasemmalla puolella on 95% maailman ihmisistä ja 5% ainoastaan maailman varallisuudesta. Kun taas oikealla puolella on ainoastaan 5% maailman ihmisistä, 95% maailman varallisuudesta. Mitä Zinzinon yrittäjä voi tehdä? Pitää oman työpaikkansa tai oman liiketoimintansa ja muutama tunti viikossa lähtee liikkumaan tämän kvadrantin oikealle puolelle liiketoiminnan omistajaksi. Koska meidän koko palkkiojärjestelmä perustuu siihen, että pyritään tuomaan automatisoitua passiivista tuloa. Ja siinä on palkkiotasoja, mitä sitä voi tienata. Sitä voi jokainen miettiä, että minkälainen kuukausisummia. Minkälainen kuukausisumma tekisi hyvää omassa taloudessa, omassa elämässä. Ja mitään helppoa rahaa mä en kellekään lupaa. En tiedä mitään laillista tapaa, jos rupesi tulee rahaa niin kun tekemättä yhtään mitään. Kyllä jos haluaa tienata tuhansia tai 10 000 tai 100 000 euroja kuukaudessa, niin se vaatii paljon työtä, paljon kehittymistä. Mutta se matka on sen arvoinen senkin takia, että se mikä mä voin luvata kaikille on parempi terveys. Se mikä mä voin luvata kaikille on parempaa ajateltavaa, parempaa koulutusta, jota ei missään muualla saa. Ja siinä matkalla voi miettiä, minkälaisen oman osuuden haluaa ottaa tästä kasvusta. Koska yhtiö aikoo ensi vuonna saada 1 miljoonaa asiakasta, sitten 20 miljoonaa asiakasta, aikanaan 100 miljoonaa asiakasta. Eli tämä on täydellinen ajoitus, niin kuin sanottua, luultavasti suurin liiketoimintamahdollisuus, mikä tulee meille koskaan eteen. Ja palataan niihin peruskysymyksiin, kaiken perustaan. Tiedätkö, kuka olet? Mä en tiedä. Mä saatoin vastata tähän jotain
kauppatieteiden maisteria tai jotain työnimikettä tai titteliä tai startup-yrittäjä, jotain tämmöistä niin kuin hyttysen ininen, joka ei kiinnosta ketään. Mutta kun mä lähdin tälle matkalle tämän Cinzinon kanssa, niin kaikki on muuttunut. Mä opin ajattelemaan isommin. Mä ymmärsin, että ne rajoitteet, mitä meillä on, ne on ihan vaan meidän omassa pääkopassa. Meidän itse keksimiämme mukamas rationaalisia loogisia syitä, miksi minä en voi tehdä sitä tai tätä, miksi minä en voi olla sitä, mitä mä haluaisin olla. Ja se mitä mä haluan, on auttaa koko maailman ihmisiä vapaaksi ilman näistä rajoitteista. Ja tälle matkalle etsitään ihmisiä, jotka on hyviä tyyppejä, jotka on nälkäisiä muuttamaan jotain omassa elämässään, nälkäisiä muuttamaan jotain koko maailmassa, tekemään historiaa isommassa tai pienemmässä mittakaavassa. Eli suomeksi sanottuna ihmisiä, jotka haluavat kontrolloida omaa elämäänsä. Kiitos.